Jos oli vaikka jotain sydänsuruja, niin sulta sai apua. Sai nauraa. Sai asettua muiden ihmisten pään sisään tai oppi uusia sanoja. Inspiroitu niistä. Silloin mä olin alle 20, mutta sama meininki jatkuu edelleen. Et kiitos näistä 30 vuodesta ja kiitos tarinasta. Okei. Tässähän menee kirjailija ihan sanattomaksi. Ja onko se kirjailija hyvä asia?